Piloltakin. Nyt se ottaa videokuva. Tuo valkkii tuo. Niin, siellä menee numerot. Oot sun heitetään? Noniin. Hei, ota mulla paita pois. No ota paita pois. Oi. Ja älyttömän nopea nyt pitää melkein olla. Ei mut Teemu, ei tässä oo sitä painaa pois sieltä. Häh? Mitä? En mä vielä paina. 21 sekuntia. No niin, nyt työntää ihan vitun nopea. Teemu. No. Mitä hommaa? Aksu, pitäis sä käydä hakemaan pois? Nyt on laittaa stoppiin varmaan.